Northwestistä. Joo. No Ja niin, siitä veitä Eastiin. overall. Mitä muuta ei vissiin. Okei. No Renevali voi vetää kanssa yhden. Äänet vois laittaa. Antipoisonit. Sitäkin voi. Mutta pankkas sen jälkeen Anneli. Mikä? No kun oot vetänyt sen overloadin. Ai sen. Joo. Hyvä. Minähän overloadin. Tuo saat kyllä säältää. Rapidille. Mennäänkö? Mennä vittu. Nyt vittu mennään. Niin keskellekö me vaan just eikä? Climb down. Joo. Kissa, kissa. Sama lähtee. Nyt muuten kuvattiin. Eli nyt hetikö se tulee, niin pitää tehdä. Ootellaan, että se tulee. Hei, tulkaa tähän keskelle, tulkaa keskelle. Kaikki tähän sai alle. Latkaa klavit käteen nyt. Mutta mitkä klavit? Sitten kun se liikkuu sivulle. Sittenkö siihen saa iskeä? Nyt. Kenessä se on sille meille brutto? Pasko päälle vittu. Se on minussa. Älä se tähän paska housuus. Nyt älkää olko enää tässä keskellä. Mitä se this is it? Kyllä. No se tekee vittu se toisen kertaa. Nostaa. Sinä. Mä lähden. Eikö se nostaa toisen kertaa? Tää näkee lähteä vitun lujaa karkuun, kun se tekee ton näköin. Vittu kun se nostaa minua vittu. Homo paska vittu. Oi vittu. Nyt mä ymmärrän miksi tää sanoo tälle. Leikannata vetää yhtä riskillä kuin jossain korpo. No niin, nyt juosta. This is Sparta! Vittu tää kuollaan. Vittu mä niin väsynyt sinne. Hei 7. Vittu se paukuttaa. Hei virtus. Tänne. Virtusta pieksemään. Northwest. Tulkaa Northwestiin. Northwestiin se on. Northwesti! Vittu hakka paskaa! Koittakaa nyt tulla. Eikö se oo siellä? Joo, 300 meilillä. Paska! Mä Leijun räppätä sitä quick prayeria, että sä saat protin takaisin. Niin, kyllä. Joo! ihan justi kuolee. User joined your channel. Älkää nyt totissa! Mitä sä saisit takas Nexiin nyt? Hei, missä mä oon? Nyt on se toinen vaihe. Muistakaa. Hei, missä mä oon? Kolme vittua. Missä mä oon? Likku vittusi. Mikä toinen juttu? Ketä huutaa? Missä mä oon? Aimeri, mitä vittua? Miksi sä tummeen? Mä oon mennyt tässä sädeitä. Niin pitkä varmaan. Ei vittu lähi! Mulla Nexil. Missä maassa mä oon? En minä tiedä. Suomessa mulla. Ai se jos se on mussakin, niin meille, ei mikä, meille brain. Joo, No iPhone TS. Joo, 400 vittu. Tuossa saat pataa. Vitun neksi homot. Mä oon justiin sädeissä! Syö sitä ruokaa. OVL loppu vittu. Voi paskaa. Pellet. No niin ollaan. Te kaikki nukkuu täällä.
Niin meidänkin pitäis, mutta... Vittu tää on säätöä. Sanoiko se vielä, että pääseekö sitä hyökkäämään? Joo, Shadowi. Ei se oo sieltä. On täällä. Northwest. Umbra. Northeast. Ei oo vielä, ei pysty. Nyt tuli. Eikä tullu. Tätä panikoitte. Ei saa pierrasta. Kyllä vitusti lämään. Paskaa! Pitääkö nyt ampua tuo Nexia vaan? Neksiä. Näkee minun yksi. User disconnected from your channel. Kyllä armotonta previtystä vittu. Ei vittu! Ei, Sanneli. Mihin se meni? Onko tää jossain? Sitä pihalle mennä. Nyt tuut vaan samalla tavalla tänne kuin viime kerrallakin. Mihin pihalle? Mä oon Salt Warsissa. Niin se mennään sinne pankin eteen. Joo. Nyt. Ota tulee. Nyt on Umbra. Kuka täällä juo? Ootteko te plessannut? Ei. Ei vielä. Arvo tosta previtystä. Tää on kyllä aika... Vitu hienoa tää on. Siis mitähän helvettiä. Nyt lähtee lastenateri. Mitä vittua nyt taas? Oikeesti tuli semmoista settiä, että voi jumalauta. Mitähän sitä pitäis niinku sitten... Tuossa on pikkunen tappaa tuolta vittu. Niin, tässä Aika nopeasti kuitenkin pääsee. Vittu backjacki. Ihan täynnä kamaa. Ei tunnu missä. Tuntuu ihan vitun pahalta. Mä just yritin prevaa, mutta mä tein, tuliko se säädö siihen mun alle ja sitten lähetti. No Shadowista kohta sitä Shadow. Ihan oikeesti mulla on lakas tänne ja vittu sitten ylös. päästä sitä meille, kun se tekee vittu musta settiä sillä. Sen minä huomasin tuskin. Kuoli. Vittu! Kuolit. Ei kun tuo kuoli tuo minioni. Nyt varo, niitä Blue Driverit pitää tappaa. Se on kahdesta Nyt vitummoista. Se on ihan vitummoista. Niin, tuli mieleen, että Shadowissa ei saa päästä lähellä. Long range päällä. No sen mä kyllä aloin huomaamaan siinä vaiheessa, kun sitä damakea tuli ihan Mäkin siinä North Eastissä yritin tappaa sitä. Noita Blue Drivereita. Vittu 300 rangista koko Joo, mä ajan. tapan koko ajan. Me totuttiin liian hyvää siinä edellisen vaiheen aikana. Toinen kuoli. Se on tuolla se kolmas. Tuliko niitä vaan enemmän kuin 3? Ei tee tullut. Tää on 3, täällä on 3. Aivan ahtottakoon tähän kuitenkin. Tullen enemmän. Ottako sen possi? Räävälitä niistä Blue Drivereita. Tähän on aika helpottu. Kohta laitto Overlordi paukkuu. No ai jaa. Edä juoksi ympäritty hirveästi. Kota niinku pysyä niinku semmossa paikassa, missä ei oo niinku kovin monta reiveria sun päällä. Esim. Tänne keskelle.
Niin silloin kun se musta homma tulee siihen, niin sitten vitu kauas pitää. Tuo saadaan vielä vaikea, mutta longrange päälle vai irti siitä, niin ei se siitä sitten mitään. Tule tähän minun luokse, niin ei oo niin monta blurveria. Kyllä tuohon vittu. Siphon solvet. Mikäs tää Siphoni oli? Vittu, sä ampuoksa heittää tuon Siphonin, vittu se hiilaa saa. Ammusta. Joo, heti, pääsin 2 askelta, niin heti pindes. Voi vitun homo. Noniin, juokse nyt saatana. Silloin kun se vetää Siphonin, niin sitä ei saa ampua. Se onko se pitää olla tarkkana. Ai jaa. Nyt ei saa ampua, nyt ei saa ampua. Tako hiilaa. Ai vitun ravereita, ihan vitu. Muista jättää nyt se avain ja noin Robert sinne pankkiin. Make. Joo. Eikö niitä passilla tarvitse? Mut se heittää ite tota paskaa vaan tossa. Se on mukaan Ennen kato ennen blurra. Mitä katsoa. Saa ampua. Murekasi on No elä ammu. Älkää ainakaan jättäkö sitä sinne. Vittu kun se kato full Northista. HP, kun se ammut sinne Siphoniin sitä. Aivan attakos. Siphoni. No vittu. 2 hittiä tullut siihen ja se on ihan vittu. Sitä se ampus. Vittu tää on kassoja hölmöä tämä. Oo. Se on full HP. Mutta päättämään on ravereita vittu. Ai, Nexi on full HP. No mä melkeinpä joukut tässä tää Bloodissa se hiilan. Vittu ymmärrä yhtään, että mitä se oikein tekee. Tapaa Nää- mitä ravereita vaan. nää Tai no, raverit tapaa pitää sitä aina bossia, niin mä tappaa tapaan ravereita. Voi vittu. Ei sä ammu Saatana. sitä Siphonissa. Perkele. No vittu full HP. No ne raveritko minusta pitäis... Mikä tonne punainen teksti tuli? Herra jumala. Joo, mullakin on tullut se. Ei mitä vittua, mä onko se world mappi? Se on kiva, kun Nyt se pitää mulla- aukee. Kato vähän mappista missä oot. Tää näyttää just niin ihanalta. Se ihan vittu, ne kaikki raverit lähti nyt sit. Ja taas tuli lisää. Eikä ampuka, kun se huutaa Siphonin, se vittu hiilaa itsensä saatana pulliin. Tuo Blue Sacrifice silloin lähde vittu sit. Oi nyt sattuu. Joko saa hitaata, perkele, joo. Niin pitääkö... Älä Miksi älkää. Elkää ampuko sitä? Vittu sanokaa sitä menee mitä ihan- saa ampua. Silloin se huuttaa Siphon. No ei tässä paljon ehdi seuraa mitä se huutaa, pitäis lootata samaan aikaan. Niin no se... No sitten luuttaa. Vähän sakee, kun tuossa on ihan metrin päässä. Mene vittuun. Ei ammuta, ei ammuta, ei ammuta.